Minä olen sanonut, käytiin jämpien teollaan niinku Beckhammin sanoi aina. Beckham! Eiks Beckham ollut mykkä? Ei, karjalainen jätkä, ei se enempää. Jos osaatte laulaa, niin olet aina minun jengissä. Hyvä. Hyvä. Juu. Lahtelaista totta kai. Simo! Simo! Ei se mikään Simo. Simo! Simo! Eikö täällä on Simo? Maatikko moi, jumala! Joo, Rastaman, Jumala, Jumala! Kavilaa! Seitsemän! Oikea pattu saadaan! Minun pitää siusta puoli tänään. Ovi kiinni. Joo. Pojat, kato sanoo, että neitsyt on neitsyt. No vaikea vaatila on neitsyt. Neitsyt on neitsyt niin kauan kun se pääsee tänne. No toi on kanssa. Millä se nyt heittää sen? Roski. Sanoo, että se on neitsyt kanssa. Vittu, se on aina kuuma mies. Joo, neitsyt Oi. Pojat sanoo klubilla, että ei mua ainakaan kainakaan jumalauta sekseksiä. Hyvä! Ja kerran menee risteilijä Kiinaan. No. Kerran on kiva kattoo, kun ei myydä aina alkoholia laisinkaan laivalla. Eikö sä oot siinä vittu? Pakko vaihtaa tänne. Ei missä oli pientä tuossa. No. Hyviä. Paparazzi. Paparazzi, ootte kuvat tulla. No niin, toi kattoo sit tulla tonne. Eiks minne? No. Setorin viereen. Setorin viereen. Yliopiston ravintola. Ei niitä, kun sitten niitä aletaan katsomaan väärän tarjontuna. Oot sä musta Simpasta kuva? Saatana hyvän ilmi, Oot sä musta Simpasta ihmiset kuva? on ilman alkoholia täällä. Hei, tänne! Eikö olla? Mistä mä muuten? Ottaa se. Antikkapan. Niin, hei! Mä muuten kuulun siihen ryhmään justiinsa. Ei. Älä hätää! Se vaan vetää vittu. Syykö mun maha vittu? Mitä mä vittu nöyhtää saa? Mitä syykö mun maha vittu? Mä oon syönyt niin vitusti. Aina se on tällainen. Käytiin jo. 2 litraa vedettiin viiniä. Otettiin viinaa. Viina. Pari kaljaa viinaa. Ei tippaa tapa. Ellei se tuu vitu lujaa päähän! Niin kun alkoon päästiin, antaa mennä vaan, Ei tippaa tapa, jämpäriin ei huku. Äijä oli Idolsis viimeksi. Niin oli, oliks se? Oli vihasaleen. Tänne